Very good evening from Finland. Oikein hyvää iltaa kaikille. And warmly welcome into our Christmas Mystery Meditation. Ja sydämellisesti tervetuloa joulun mysteerimietiskelyyn. We are going to follow the star. Seuraamme tässä mietiskelyssä tähteä. And looking some aspects of thinking about this star of initiation. Ajattelemme muutamia aspekteja liittyen tuohon tähteen, jota me kutsumme vihkimyksen tähdeksi. In the Eastern books they say that in the sun Sirius lies the source of wisdom. Sanotaan vanhoissa kirjoisessa, että Siruksessa lepää viisauden lähde. And that the influence or the energy of love emanates from there. Ja niin, että rakkauden energia laskeutuu sieltä. Can we find Sirius from the sky? Voimmeko me löytää Siriuksen taivaalta? We can find it. Me kyllä löydämme sen. But let us, before we look more about this, where and how we can map it, so let us just align with that source. Virittäytykäämme nyt tuohon Siriukseen. Also, we align ourselves with the time that we are living, this time that we have gathered together because of the festival week of the new group of world servers. Myöskin virittäydymme siihen tähän hetkeen tässä ajassa, miksi olemme kokoontuneet yhteen. And these energies which are pouring into our system via the Capricorn constellation. Capricorn, which is related to the group progress. That's why this time is so important for all the groups and of course to this group that we call the new group of world servers. Kauris liittyy ryhmän etenemiseen ja sen tähden liittyy voimakkaasti kaikkiin ryhmiin ja erityisesti tähän maailmanpalvelijoiden ryhmään. And let us not forget that there is a comet in our solar system. Many amazing energies at the moment available, and we have to learn to distinguish them. Ihmeellisiä energioita ja meidän tulisi oppia tunnistamaan niitä. The early fathers recognized this truth and realized that the story written in the heavens had a definite relation to humanity and to the evolution of human souls.
Varhaiset esi-isät tiesivät tämän totuuden ja ymmärsivät, että taivaissa kirjoitetulla kertomuksella oli tietty yhteys ihmiskuntaan ja ihmissielujen evoluutioon. Clement of Alexandria tells us that the path of souls to ascension lies through the 12 signs of the zodiac. Aleksandrialainen Clement kertoo meille, että sielujen polku ylösnousemukseen kulkee zodiakin 12 merkin kautta. And the church festivals today are based not upon historical dates in connection with the outstanding religious figures to which they refer, but upon the times and the seasons. Ja tämän päivän kirkon juhlat pohjautuvat ei historiallisiin päivämääriin liittyen merkittävän uskonnollisiin hahmoihin, joihin he viittaavat, vaan aikoihin ja vuoden aikoihin. We saw how in the birth at Bethlehem the date was fixed astronomically nearly 4 centuries after Christ was born. Näimme, kuinka Betlehemin syntymässä päivämäärä päätettiin astronomisesti lähes 400 vuotta sen jälkeen, kun Kristus oli jo syntynyt. So in our imagination, just think about these 3 kings. Mielikuvassamme ajattele 3 kuningasta. The 3 kings are the 3 stars in Orion. Nämä 3 kuningasta ovat Orionin vyössä. And they are pointing out to the star of Sirius.
The combination of Virgo with a star in the east, Sirius, and the three kings symbolized by Orion's belt was the determining factor. Neitsyön yhtymä idässä olevan tähden Siriuksen kanssa ja 3 kuningasta Orion vyön symboleina oli määräävä tekijä. The Virgin was seen in the east, with the line of the horizon passing through her center, and this is one of the factors determining the doctrine of the virgin birth. Neitsyt nähtiin idässä horisontin linjan kulkiessa sen keskuksen kautta, ja tämä oli yksi tekijöistä, joka määrättiin oppia neitseellisestä syntymästä. Contemplate the stories in the heavens. Ajattele tarinoita, jotka ovat taivaissa. As above, so below. Kuten ylhäällä, niin alhaalla. Why do we have these connections? Miksi meillä on nämä yhteydet? Again go 2000 years backwards ja taas mene 2000 vuotta taaksepäin. We will listen for a while again from
The Gospel of Saint Matthew. Ja taas uudelleen kuuntelemme Matteuksen evankeliumia. Now when Jesus was born in Bethlehem of Judea in the days of Herod the king, behold, wise men from the east came to Jerusalem, saying, kun Jeesus oli syntynyt Juudean Betlehemissä kuningas Herodeksen aikana, Jerusalemiin tuli idästä tietäjiä. Where is he that is born King of the Jews? For we saw his star in the east, and are come to worship. He kysyvät, missä se juutalaisten kuningas on, joka on syntynyt? Me näimme hänen tähtensä nousevan taivaalle, ja tulimme osoittamaan hänelle kunnioitustamme. And when Herod the king heard it, he was troubled, and all Jerusalem with him. Kuullessaan tästä kuningas Herodes pelästyi, ja hänen kanssaan koko Jerusalem. And gathering together all the chief priests and scribes of the people, he inquired of them where the Christ should be born. Hän kutsui koolle kansan ylipapit ja lainopettajat ja tiedusteli heiltä, missä Messian oli määrä syntyä. And they said unto him, in Bethlehem of Judea, for thus it is written through the prophet. Juudean Betlehemissä he vastasivat, sillä näin oli ilmoitettu profeetan kirjassa. Then Herod privately called the wise men and learned them exactly what time the star appeared. Silloin Herodes kutsui salatietäjät luokseen ja otti heiltä juurta jaksain selville, milloin tähti oli tullut näkyviin. And he sent them to Bethlehem and said, go and search out exactly concerning the young child, and when ye have found him, bring me word, that I also may come and worship him. Sitten hän lähetti heidät Betlehemiin, menkää sinne, hän sanoi, ja ottakaa asiasta tarkka selko. Kun löydätte lapsen, niin ilmoittakaa minulle, jotta minäkin voisin tulla kumartamaan häntä. What Herod is representing for us. Mitä Herodes ilmentää meille? It is said that the three kings are representing the three bodies. Sanotaan, että 3 kuningasta ilmentävät ihmisen 3 kehoa. So who is Herod? Kuka on Herodes? And they, having heard the king, went their way. And lo, the star, which they saw in the east, went before them, till it came and stood over where the young child was. Kuninkaan sanat kuultuaan tietäjät lähtivät matkaan, ja tähti, jonka he olivat nähneet nousevan taivaalle, kulkikin heidän edellään. Kun tähti tuli sen paikan yläpuolella, missä lapsi oli, se pysähtyi siihen. And when they saw the star, they rejoiced with exceeding great joy. Miehet näkivät tähden, ja heidät valtasi suuri ilo.
So we meditate upon the star. Mietiskelemme tähteä. It is your task of lifting your fellow human beings. On sinun tehtäväsi kohottaa muita ihmisiä. And clearing away the problems which confront them. Ja auttaa heitä selviämään ongelmistaan. Increasingly, you must also stand with your group. Kasvavasti sinun täytyy seistä omassa ryhmässäsi, giving them the knowledge which is in you and is yours. Ja antaa tietosi, joka on sinussa ja sinulla. See very clearly the outlines of the task ahead, to which the group is dedicated. Näe edessäsi ne ääriviivat, mihinkä ryhmä on sitoutunut. Meditating within the group is important, and it is to all groups important, for it holds the seeds of group integration. Ryhmämietiskely on tärkeää itsellemme ja kaikille muille, koska se pitää sisällään ryhmäintegraation siemenen. Recognize the inner alignment, poise, and rest. See everyone, your co-workers, your co-disciples in the light. Näe kaikki kanssaoppilaasi valossa. And now visualize them, each with a star. Ja nyt visualisoi jokainen heistä tähden kanssa. A four-pointed star between the eyebrows. Neljäsakarainen tähti heidän kulmakarvojen välissä. As the symbol of an awakened Ajna center and of an integrated personality. The star of initiation is, as you know, a five-pointed star. And now say something to each of your group brothers and sisters after you have linked with them inwardly. Nyt sano kaikille jäsenille ryhmässäsi jotakin sisäisesti.
And this you can practice the way that you can write down those impressions which are rising from that when you say and offer the word to your co-disciples. Tätä harjoitusta voit tehdä itsessäsi siten, että kirjaat ylös niitä vaikutteita, jotka nousevat, kun lausut sanan kanssa oppilaillesi. Visualize that you are standing before the open window. Näe, että seisot avoimen ikkunan edessä. Send out love and light to those who guide the destinies of men. Who guide the destinies of men upon earth. Your government and all of those upon whom lies decisions. Hallituksesi ja kaikki ne, joidenka käsissä lepää päätöksenteot. And do this with as much love as you can and without much thought. For thoughts can be very separatistic and critical. Lähetä niin paljon rakkautta kuin pystyt ja ilman ajatusta, koska ajatukset voivat olla kriittisiä ja erottelevia. This is an initial part of the technique of dissipating group clamor. Ja tämä on perustavaa laatua oleva harjoitus, jossa hävitetään ryhmässä olevaa harhaa. And now raise your consciousness as close to hierarchy as possible. Kohota tietoisuutesi niin lähelle hierarkiaa kuin mahdollista. And we hold ourselves in the idea of the star. Pidätämme itsemme tuossa tähden ideassa. And contemplating all the time what is the star. Pohdiskellen koko ajan, mikä on tähti. Three kings, they are coming into the house where the Christ is born. 3 kuningasta tulevat, 3 tietäjää, talon jossa on, taikka talliin, missä on Kristuslapsi, or to the stables where is the Christ child. And they are rejoicing. Ja he ovat
riemullisia tai riemuissaan. The star has led them to the Christ. Tähti on johtanut heidät Kristuksen luo. Three kings are representing three lower bodies who are accepting the Christ. 3 kuningasta ilmentävät 3 alempaa kehoa, jotka hyväksyvät Kristuksen. Why 3 bodies have to accept the Christ? Minkä tähden 3 kehoa täytyy hyväksyä Kristus? They bring valuable things to Christ. He tuovat kallisarvoisia tavaroita Kristukselle. To honor the king or deity. He tuovat kunnioittaakseen kuningasta taikka olentoa. Gold, frankincense and myrrh. Gold representing the most expensive metal. About transformation. Frankincense as perfume. And myrrh, the anointing oil. And the oil was also poured upon Christ or Jesus by Mary when he is prepared to be crucified.
What are the gifts by you to Christ? Contemplate deeply. Mitkä ovat sinun lahjasi Kristukselle? Wherever two or more are gathered, there is He. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi. Herra Maitreya, ole läsnä meissä.
Being warned, 3 kings, being warned of God in a dream. That they should not return to Herod. They departed into their own country another way. Unessa Jumala varoittaa 3 tietäjää palaamasta Herodeksen luo, ja niin he menevät toista tietä takaisin omaan maahansa. Now, when Joseph and Mary and the 3 kings were departed, behold, an angel of the Lord appeareth to Joseph in a dream, saying, tietäjän lähdettyä Maria ja Joosef, ja erottuaan heistä, Herran enkeli ilmestyy unessa Joosefille ja sanoo, arise and take the young child and his mother and flee into Egypt. Nouse ja ota lapsi ja hänen äitinsä mukasi ja pakene Egyptiin. And he arose and took the young child and his mother by night and departed into Egypt. Joosef heräsi unestaan, otti heti yöllä mukansa lapsen ja hänen äitinsä ja lähti kulkemaan kohti Egyptiä. What does this tell to you? Mitä sinulle tämä tarina kertoo? Why the 3 wise men are warned by an angel. Minkä tähden 3 viisasta tietäjää, miksi enkeli varoittaa heitä? Why Mary and Joseph by Joseph are warned? Miksi Maria ja Joosef heitä varoitetaan Joosefin kautta? What do these things mean? This is teaching to us about the dangers. When anything which is descending from the kingdom of souls on earth, immediately there rises, if we say so, the counterforce, evil. Milloin tahansa mikäkin laskeutuu sielujen valtakunnasta, välittömästi samanaikaisesti nousee pahuus. What you should be learning from that? Mitä sinun tulisi oppia tästä? Also, when Herod had died, an angel again appears and now asks them to return. Kun Herodes oli kuollut,
Myös silloin Herran enkeli ilmestyy ja pyytää Joosefia ja Mariaa palaamaan. Why they have to flee to Egypt? Miksi heidän tuli paeta Egyptiin? And what is Egypt to us? Mitä Egypti on meille? Now we go to a totally different story, or the same story, but what is happening somewhere else. Nyt menemme tuohon tarinaan, mutta mikä tapahtuu jossakin muualla. There is a story of a fourth wise man. On tarina 4. viisaasta miehestä. He is called Artaban, ja häntä sanotaan Artabaniksi. And here is the story in short. Ja tässä on tuo tarina lyhykäisyydessään. And we can reflect how this story is related to us. Ja voimme pohdiskella sitä, kuinka tämä Artabanin tarina liittyy meihin. Like the other Magi, he sees signs in the heavens proclaiming that a king had been born among the Jews. Like them, he sets out to see the newborn ruler, carrying treasures to give as gift to the child, a sapphire, a ruby, and a pearl of great price. Kuten muut tietäjät, hänkin on saanut merkin, että lapsi on syntynyt, ja hän haluaa tuoda lahjoja, safirin, rubinin ja helmen, joka on erittäin kallis.
However, he stops along the way to help a dying man, which makes him late to meet with the caravan of the other 3 wise men. Kuitenkin hänen täytyy pysähtyä matkalla, ja niin hän myöhästyy tapaamispisteessä, jossa hänen oli määrä tavata 3 muuta tietäjää. Because he missed the caravan and he can't cross the desert, with only a horse, he is forced to sell one of his treasures in order to buy the camels and supplies necessary to the trip. Ja koska hän myöhästyy karavaanista, hänen täytyy ostaa hevosen tilalle kamelit ja tarvittavia asioita mennäkseen autiomaan yli. He then commences his journey but arrives in Bethlehem too late to see the child. Ja niin hän lähtee matkaan, mutta palaa Betlehemiin liian myöhään nähdäkseen lapsen, whose parents have to fled to Egypt, koska heidän vanhemmat olivat paineet Egyptiin. He saves the life of a child at the price of another of his treasures. Ja hän pelastaa matkallaan myös lapsen hengen yhdellä hänen aarteistaan. He then travels to Egypt and to many other countries. Ja hän lähtee matkaan Egyptiin ja moniin muihinkin maihin, searching for Jesus for many years. Etsiäkseen Jeesusta monen vuoden ajan. And performing acts and charity along the way. Toimittaen toimiaan, hyvän tekeväisyys toimiaan matkallaan.
After 33 years, Artaban is still a pilgrim. Vielä 33 vuoden jälkeen Artaban on pyhinvaellusmatkallaan. He is still a seeker after light. Hän on edelleen valon etsijä. He spends his last treasure, the pearl, to ransom a young woman from being sold into slavery. Ja hän pelastaa nuoren naisen, ettei häntä myydä orjaksi. After 33 years, Artaban arrives in Jerusalem just in time for the crucifixion of Jesus. 33 vuoden jälkeen hän pääsee Jerusalemiin todistaakseen Jeesuksen ristiinnaulitsemisen. He is then struck in the head by a falling roof tile and is about to die, ja hänen päänsä putoaa tiiliskiviin, ja hän on kuolemaisillaan, having failed in his quest to find Jesus. Eikä hän ole löytänyt Jeesusta, but having done much good through charitable works. Mutta hän on tehnyt paljon hyviä tekoja. A voice tells him, "Verily, I say unto thee, inasmuch as thou hast done it unto one of the least of these my brethren, thou hast done it unto me." Ja niin hän kuulee äänen, totisesti, totisesti sanon sinulle, se paljon mitä olet tehnyt,
näille pienimmästäni sinä olet tehnyt minulle. He dies in a calm radiance of wonder and joy. Hän kuolee hiljaisuudessa ja iloon. His treasures were accepted, and the other wise man found his king. Hänen aarteensa ovat hyväksytty, ja niin toisesta viisaasta miehestä. Ja niin toinen viisas mies on löytänyt kuninkaansa.